Terve! Mä olen Timo Halonen, Malmi Steel Oy:n toimitusjohtaja. Me olemme kotimainen perheyhtiö ja tänään näemme, kuinka kaksi maailman huippukokkia, Pekka Terävä ja Matti Jämseen, käyttävät toiminnassaan edustamaamme Scanboxin ruoankuljetusjärjestelmää. Scanbox on siinä luonteva valinta meidän esimerkiksi catering-toimistossa, koska se säästää aikaa ja rahaa ja me saadaan juuri niillä oikeilla lämpötiloilla, on se kylmä tai kuuma, helposti vietyy paikkaan, jossa halutaan tarjota huippuruokaa. Scanbox on ihan luonnollinen valinta Focus Door-kilpailuun yhteistyökumppaniksi meille sen takia, että Scanbox on erittäin kätevä, me pystytään hyvin kuljettamaan, me saadaan pakattua tavarat netisti sinne, voidaan pitää kylmänä, tarvittaessa voidaan myös lämmittää. Sen lisäksi se on pohjoismainen ja erittäin laadukas. Scanboxiin on saatavissa toimintaa helpottavia lisävarusteita. Keskusjarrulla voit yhdellä jalanpainalluksella lukita vaunun pyörät ja samalla lailla vapauttaa ne helposti. Liukuovi helpottaa toimintaa ahtaissa paikoissa, jolloin ovi liukuu vaunun sivulle. Ja pesukonekäyttöön on saatavissa näppärä irrotettava lämpöyksikkö, jolloin koko vaunu voidaan panna pesukoneeseen. Olo cateringissä Scanboxit on ehdoton ykkönen ja meidän valinta hyvän ruoan lähettiläänä.